Meillä on täällä kaupungissa tilanne, että kaupat ja muut palvelut on yhä enemmän auki. Iltaisin aukioloajat on vapautuneet ja pidentyneet. Ja se tarkoittaa, että ihmiset on myös töissä enemmän iltaisin. Tämä asettaa erityisesti yksinhuoltajavanhemmat hankalaan tilanteeseen, koska kaikille heillä ei ole ystäviä, sukulaisia, jotka voivat ottaa lapset hoitoon tällaisen iltatyön ajaksi. Ja mä tunnen henkilökohtaisesti vanhempia, jotka haluaisivat järjestää iltaisin kerhoja, esimerkiksi liikuntakerhoja, harrastuskerhoja lapsille, mutta heillä ei ole niin kuin mitään tiloja, missä voisivat sitä tehdä. Meillä on kuitenkin tiloja, esimerkiksi koulut, ja ne ovat lukittuja iltaisin. Kaupunginhallitus päätti, että lähtökohtana on saada kaikki soveltuvat tilat varausjärjestelmään ja tehokkaampaan asukaskäyttöön. Ja se on aivan sama tavoite, mikä mullakin on, eli kiitoksia kaupunginhallitukselle tästä. Eli toivottavasti me voidaan edetä nopeasti siinä, että koulujen tilat saadaan mahdollisimman helposti asukkaiden käyttöön. Kiitos.